Isot matkaendurot myyvät edelleen mainiosti. Tämä johtuu motoristien seikkailun halusta. Tarpeesta nähdä maailmaa sekä päästä tiettymien taipaleiden taakse. Otimme vertailuun 5 isoa matkaenduroa. Seikkailu mielessä lastasimme pyörä 2 viikon matkatavaroilla ja lähdimme Venäjälle. Suuntasimme Pietarista kohti pohjoista, Beringin merta. Tarkoituksena oli löytää paras matkaenduro. Ihastuimme Venäjän takamaihin niin kovasti, että melkein unohdimme, mitä olemme tekemässä. Matkasta sinne jonnekin tuli melkein tärkeämpi asia kuin löytää voittaja. Ennen Venäjälle lähtöä asensimme kaikkiin vertailun pyöriin Heidenaun K60 puolinappularenkaan. Laatukan ympäristössä saimme ensimmäiset maistiaiset vertailun pyörien ominaisuuksista hiekkateille. Kaupunkiajo-ominaisuuksia päästiin testaamaan monta kertaa matkan varrella. Honda osoittaa kaupunkiajossa helpoimmaksi. Tarkeneeko pari? Kyllä nyt tarkenee. Tämä on hyvä. Venäjällä tiestöä korjataan enemmän kuin meillä Suomessa. Toisaalta lähtökohta on myös huono. Venäjän teillä näkee mitä kummallisempaa kalustoa. Tässä ohitetaan puutarhajyrsimestä tehty ajoneuvo. Kalevala on idyllinen karjalaiskylä, jossa puhutaan suomea. Kuva on epätarkka, koska Hondan takaiskun vaimentaja on juuri rikkoontunut. Tästä johtuen Honda heijaa Kuopissa huomattavasti. Hondan iskun vaimentajan hajoaminen pakotti testiryhmän takaisin asfaltin päällysteelle. Murmanskin valtatiellä kulkee päivittäin tuntuvasti raskasta kalustoa. Maisemat Venäjän Lapissa ovat uskomattoman hienoja. Saattue tekniikan maailma saapuu Murmanskiin kovassa vesisateessa. Jälleen kerran saamme maistaa venäläisiä liikenneruuhkia. Ne ovat uskomattoman isoja. Raja-Joosepin tulliasemalle tulo kertoo siitä, että kohta päästään korjaamaan moottoripyöriä inarilaisessa korjaamossa. Sitten päästään takaisin hiekkateille. Muun muassa KTM:n etuvanne jouduttiin oikaisemaan inarissa. Honda sai uuden takaiskuvaimentajan ja Suzukin sivulaukkujen rautoja jouduttiin oikaisemaan. Venäjän hiekkatiet olivat vaatineet veronsa. Pyörien korjauksen jälkeen oli aika siirtyä takaisin hiekkateille. Luiston estojärjestelmän kytkeminen pois päältä on Triumphissa melkoisen isotöinen operaatio. Maaseudulla ollaan ystävällisiä ja moristetaan ohikulkijoita. Totuttuun tapaan suorituskyvyt mitattiin Kiteen lentokentällä. Tässä KTM kiskoo kiitettävän kovaa. Pyörien ajo-ominaisuuksia testattiin kovavauhtisessa ajossa, niin ikään suljetulla radalla. Karmin aktion kameralla kuvatussa videossa näkyy kuvassa myös nopeus.